Tervetuloa. Tänään aiheena ilman paine. Tavoitteena on saada keitetty kananmuna menemään ehjänä pullon sisään. Tarkat välineet. Keitetty kananmuna, suurisuinen pullo, 2 lasia vettä, tulitikut, pala sanomalehtipaperia, paloturvallinen alusta sekä muistakaa aina aikuisen valvonta. Kyllä. Aloitetaan ensimmäiseksi. Otetaan lasista vettä sormeen ja kostutetaan pullon reunat. Seuraavaksi. Minä otan valmiiksi käteeni sanomalehtipaperin. Ja minä sytytän tulitikun rauhallisesti itsestä poispäin. Sytytetään paperi palaamaan. Ja sujautetaan se varovasti pullon sisään. Asetetaan kananmuna päälle. Tadaa. Mistä tämä johtuu? Ilman paineesta.